No niin, morjesta taas kaikille, tässä on Minuutti Gamer ja nyt ollaan taas vielä 16 Road to Division 1 parissa. Ja meillä on taas tutulla tavalla pari ilmaispäkkiä avattavana. Siis niin moni kysyy, että miksi mä saan näitä koko ajan. Koska mä astin Deluxe Editionin tästä pelistä, niin tästä tulee aina, onko se viikoittain? Joo, varmaan kaksi päkkiä, saattaa kyllä itse asiassa loppua tässä ihan pian. Ja boom, please. Jotain. Mä voi olla ainoa, jonka mielestä toi jätkä näyttää vähän pelottavaa jotenkin. Mutta olemme Division 7, aika huonosti itseasiassa menee. 4 peliä pelattuna 5 pistettä. Tarvitaan 9 pistettä, eli 3 voittoa 6 pelistä. Really? No ei se nyt niin vaikea pitäisi olla. Okei. Ja mä oon uudistanut meidän tiimiä. Ketä uutta mä oon ostanut tänne? Niin, Isko ja Martínez. Siis molempi on itseasiassa pyydelty jonkin verran. Niin mä ajattelin, why not? Ja mä pelasin yhden tai pari matsia tällä jengillä. Ja ainakin Martínez on tosi hyvä. Alkoi sillä Fiorentinan upealla painolla vedetään ja boom. Jaa. Okei, siellä on paljon Chelsea pelaa, itse asiassa kaikki muut on Chelsea pelaa, paitsi Neymar. Niin, paitsi Neymar. Joo, kuka toi jätkää toi 5-5? Näyttää Jaden Smithiltä. You're a fucking idiot. Remi, älä jaksa. Okei, sitä sossi. Tän kaas oli paitsio. Pitäis sanoa muuten pistää näille pelaajille vähän tai chemistry stylesia, koska musta tuntuu, että aika moni näistä on basic. Please. Oh my god. Miks sun pitää mennä torjuus? Toisaalta kulmat on sen verran huono, et ei tässä pitäis tulla mitään. Right? Ei. Okei. Okay. Really? Wow! Mä en ymmärrä, miksi mä en saa pelaa nykyään, kun vaikka niinku kuvaa. Eilenkään mä pelasin tournamentti, kaikki meni hyvin. Sitten mä tuun pelaa takas 7 divariin, kuvaan videoon, niin ei! Mä oon ihan shitti. Mä en ois ikinä usko, mä sanon sitä. Mulla olisi vähän ikävä sitä vanhaa Fifaa, kun oikeesti Paceilla oli jotain väliä. Ihan vähän ikävä. Ihan vähän. Noni, let's go! Mene! Okei, okay, se jäi yllättävän jälkeen toi. Mitäs tapahtuu? Okei, vähän noloa jäädä Division 7. En mä saa puhua tommosia juttuja. Ei tietenkään mä jäädä Division 7. Ei. Come on. Joka toista matsi pitäisi saada voitto. Ei se on niinku niin vaikeeta. Ja saattaa olla, en mä tiedä. Ota huomioon, miten meillä on mennyt muut matsit tässä divarissa, niin kyllä saattaa... Mitä vit... Juokse, Marcelo. Fucking god! Mitä EA teki? Mitä siihen patchiin kuuluu? Mä haluun tarkat tiedot! Oikeesti, kyllä, mä oon pelannut nyt vähän enemmän, tai vähän vähemmän Fifaa kuin yleensä. Tai mä etsi tiiä, kyllä mä 15 lopussa pelasin aika vähän Fifaa muuten kuin kuvasin. Mut niinku, jotain siinä patchit on pakko olla, mikä kusee tän mun pelityn ihan totaalisesti. Ei siis, tää ei vaan onnistu. Ei siis, ei tästä tuu mitään. Mitä te ootte tehnyt? What have you done to my precious FIFA? Nopeet counter-attackit, millä mä yleensä pelaan, ehkä ne ei vaan toimi enää. Oh. Taas väärä skilli. Nyt oli kyllä paha. Täällä oikein ketään, joka osaa vetää näitä. You gotta be fucking kidding me. Sen ei tarttunut dyykätä tuohon vaikka pidistä. Mikään ei niinku oikeesti... Tää ei oo enää niinku FIFA, jonka mä tunnusin. No, you're just some game that I used to know. Voi Isko, saat kyllä nyt salille proteiinipatukkaa suuhun ja pumppaa rautaa. Come on, ja mä oon jopa ostanut FIFA pointsia tässä pelissä. Antakaa mulle vähän niinku tää palkkaa siitä, koska te ette oikein antanut mulle tää ihmisiä pelaajikaan, niin... Kyllä! 1-0! Ihan räkämaali, mut ei kiinnosta. Isko vielä. Sieltä tuli tiukka 1-0 voitto. Kyllä nyt vähän niinku kaipas enemmän maaleja ihan oikeesti.
Mut voitto, mikä voitto. Meillä on coin boost loppunut. Se nyt loppui jo mun aiemmin space, mikä pelasi eilen. Eli 5 pelin jäljellä tätä 2 voittoa. Kyllä nyt pitäis onnistua. Mut joo, mennään seuraan matsiin. Non. Punaista. Niin paljon punaista. Mitä, mikä tää on? Sitä LMCM-nä, CDMCM-nä ja RVCM-nä. Okei. Mitä? Oh my god, mun piti painaa ympyrää, mä saan sen ihme perustaklauksen tai riistojutun, mut ei. Se mulla onkin jo pallo ja tädää, vedänpä tästä. Attacking on päällä. That's how I do. Uhu, voi. Oh no. Ei, ah vitsi, just toi on saanut. Me naiset. Oh shit. Ai vittu, potkasi batteri. Ei. Mä olin ihan varma, että toi menee. Joo. Ei. Kyllä, joo. Ei ole paitsi muuten, ei ole. Pääsit. Jemen. Nice. Nyt sit kukaan ei mukaan ole ottamassa. Ja mä kutittaan nenään. Please, annas palmu. Ei, huono aika. Ei. Ups, apua. Noni, jes. Miks sä? What the fuck? No. Ei. Tota ei, toi ei just tapahtunut. Vitsi, mä kaipaan pakettirallia. Herran jumala, muistatteks kuin paljon maaleja? Niin sit on videoissa tuli. Ja kuinka kehtaatkin viheltää, kiitos. Kuinka paljon maaleja, kuinka paljon longshotteja etenkin, niin sit tuli ja vapari maa. Kaikki! Mut nyt nykyään. Noniin, kiitos. Sinne. Nyt on! Ei mä ois kiinnosta. Ei niinku vois vähempää kiinnostaa just tällä hetkellä. Svetejä tehdään, kun niitä on pakko tehdä. Toi tilanne tuli niinku ihan out of nowhere. Voitto tuli jälleen 1-0. 2 maalia tässä jaksossa. Wow. Mutta nyt alkaa näyttää aika varmalta tämä meidän pääsy pois tästä divarista onneksi. 4 pelin jäljellä tätä 1 voitto vaan. Ja eiköhän se tuu seuraavassa jaksossa. Mut joo, ei siinä muuta. Muistakaa, että tykkäsit tällä videolla, menkää tilaa mun kanava, jos te oot tehnyt niin. Ja menkää myös seuraamaan Twitterissä, Twitchissä, Instagramissa. Ja menkää myös äänellä mun Snapchatissa. Ei siinä muuta. Se on moro. Showing toss of rhyme, knocking those hands. Showing toss of rhyme, I'ma come through and show my whip climb.